No niin, tervetuloa Uusi Studion pariin. Suomalaisen lätkäfanin ei tarvitse kyllä viikonlopun herkkupalaa kaukaa etsiä. Että Karjala-turnaus on ilman muuta tänä viikonloppuna mielenkiintoisin asia. Ja aika mielenkiintoisen joukkueen on Erkka Westerlund kasannut. Jos sopii, Petteri, niin aloitetaan vaikka käymään läpi tämän Karjala-turnauksen senttereitä. Että aika kova nippu Euroopasta saatu kasaan. Että siellä on Kontiola, Lehterä, Immonen, Virtanen. Tuntuu aika hyvältä tuommoiselta neljän sentterin paketilta. Saanko 20 sekuntia vielä tuommoisen yleisempään kommenttiin? Totta kai. Kun suomalaisen kiekkoilun keskustelut välillä viipyilevät siellä väkivallassa ja tämmöisissä negatiivisissa jutuissa, niin ei muuta kuin taas katsomaan nyt sitten leijonia tässä, niin kyllä voin kertoa, että suomalainen jääkiekkotuote voi erittäin hyvin, että enemmän meillä on kuitenkin aina hyvää kuin huonoa, vaikka sitä ei aina uskoisi, kun sellaiset toimittajat, jotka nyt eivät sitä pelistä niin paljon ymmärrä, niin pääsevät rääpimään tällä väkivalta-aspektilla. Mutta joka tapauksessa mennään senttereihin. Siis ihan huikeat sentterit Eurohockey-tour-tasolle. Pelaajia, jotka pystyisivät varmasti pelaamaan myös aikanaan Sotsissa, mutta että sitä varmaan tuossa spekuloidaan myöhemmin, että kenet näistä on niinku ketkä näistä on Sotsin potentiaalia. Tietysti Kontiola nousee ykkössentteriksi tässä sillä, että hänen näyttönsä viime keväänä on niin kova. Mutta toisaalta maailmanmestaruuden arkkitehti Jarkko Immonen. Hienoa, että hän palaa leijoniin nyt pidettyään pienen tauon sieltä. Lehterä hirmuisessa tulemisen tilassa on ollut dominoinut Eurohockey Tour-tasolla. Ja sitten Petteri Virtanen on loistava tämmöinen niin kuin Toni Siivosmainen neloskentän sentteri. Että toi osasto on nyt niin hienossa kunnossa, että täytyy vain onnitella Erkka Westerlundia, että kuka tahansa suomalainen valmentaja haluaisi valmentaa joukkuetta, jossa on tuollaiset tähtiluokan sentterit. Jos lavennetaan vielä senttereistä, niin tuohon niinku hyökkäyspäätä, kun katsoo, on kiekollista osaamista, on santapaperi, on puolustuspään spesialistia, niin laituritkin on aika napissa, ja tuo hyökkäys on erittäin hyvin kasassa. On kyllä siellä, niinku, mutta mä vielä korostasin senttereitä, että tämän joukkueen tähdet on noin kolme ensimmäistä sentteriä, että yleensä Suomessa on tupannut menee niin päin, että sentteriosasto välttämättä ei ole se ihan kirkkain osasto siinä, mutta että tässä joukkueessa on taitavia ja työteliäitä laitureitakin, että hyökkäyspaketti on nyt erittäin lupaava. Että se tietysti sitten ihan pelejä on ennalta pelattu, mutta kun katsoo nyt tuohon paperiin, niin kyllä hyvältä näyttää. No oikeastaan, jos katsotaan Erkka Westerlundia usein Karjala-turnauksesta puhutaan, että se on erinomainen näyttöpaikka olympialaisiin. Mutta tavallaan jos katsotaan niin hyvä kuin tämä hyökkäys onkin, niin kuin NHL:stä kuitenkin tulee pääosa vastuunkantajista. Niin miten näet, että ketä tässä joukkueessa on semmoisia pelaajia, jotka tuonne voisi mahtua, koska kuitenkin NHL-miehet kantaa olympiasoittoa Sotsissakin? Joo, voisiko sanoa näin, että tämä Karjala-turnaus on sen takia äärimmäisen mielenkiintoinen turnaus, että nyt siinä herrat Kontiola, Lehterä, Immonen, he kolmestaan taistelevat siitä yhdestä mahdollisesta paikasta. Tai kun tuossa vähän noita räknäiltiin, niin kun sieltä on tulossa Parkkovia, molemmat Koivut, Filppula, Jokinen, hirmuinen sentteriosasto. Granlund voi pelata sentterinä, Parkkovia unohtamatta. Siis tämä on niinku mielenkiintoinen tilanne. Okei, no tietysti me voidaan sillä lailla pohdiskella, että Granlund pelannee laidassa, Filppula pelannee laidassa, Olli Jokisesta en tiedä, hän osaisi pelata kyllä myös laidassa. Niin fakta on, että korkeintaan yksi paikka on auki ja kolme hienoa pelaajaa taistelee siitä yhdestä sentterin paikasta. Ja toki Erkka Westerlund sen lopulta päättää, mutta että sen verran nyt vuosia olen Erkkaakin seurannut, että kyllä se suurin piirtein näin se matematiikka menee, että vaikka käsillä on hieno leijonien Karjala-turnaus, niin on mielenkiintoinen katsoa myös tätä sisäistä taisteluasetelmaa. Et jääkiekkohan on aina pelinä taistelua, paitsi vastustajaa vastaan, myös asemista siellä joukkueen sisällä. Ja jännä katsoa, että Kontiola vai Lehterä vai Immonen, kuka on kovin luu? Oikeastaan mielenkiintoa ehkä kohdistuu siinä mielessä puolustajiin, että siellä on niitä paikkoja auki. Timonen ja Salo on ainoat varmat lukot. Vatanen ja Määttä on niin kuin todennäköisesti joukkuessa ja Ristolainen vähän isommalla varauksella. Niin ketä oikeastaan näet, että se on ehkä kolme neljä paikkaa auki, niin kenelle he menee? Onko esimerkiksi Jere Karalahti, vanha sotaratsu, mahdollisesti olympiakoneessa? Miksi ei olisi? Että tietysti sitten, jos mietitään, että
iso kaukalo ja tarvitaan myös jalkanopeutta, että kuinka siellä Salon jalka ja no Timosen jalka varmaan riittää. Jere ei pelaa niinkään jalalla, vaan enemmän silmällä ja käsillä ja näin. Että, mutta mä sanoisin näin, että oot ihan oikein siinä, että 3-4 paikkaa on auki ja tässähän ne nyt on. Että se oli harmi, että Petteri Nummelin jäi pois, koska hän olisi ollut mielenkiintoinen palaaja Leijoni, olkoonkin, että viime kaudella pelasi yhden turnauksen siellä. Mutta tuota, tämän nykyisen nimilistan lisäksi niin ehkä Niskalaa kaipailisin tuohon, samoin kuin olin vähän harmissani, että Karalahti ei mahdu. No, nyt on vielä enemmän harmissani, että Nummelin on pois ja sitten Karalahti siihen tilalle, mutta mä en osaa näistä nimistä, ketä nyt on Karjalaturnauksessa, en osaa nostaa niitä nimiä esiin, jotka on niin kuin lähinnä, ehkä kahta pelaajaa lukuottamatta, Lasse Kukkonen ja Ossi Väänänen lienevät hyvin lähellä sitä paikkaa. Ja sen jälkeen sitten tässä Karjalaturnausjoukkueesta, niin onko enää yksi tai kaksi jaossa, ikään kuin sitä Sotsia silmällä pitää. Että kova se on se kilpailu myös, jos se on senttereissä, niin kyllä se sitten lopun perin on myös pakeissa. No nyt todella se näyttöpaikka on ihan aitoa realismia, mutta ollaan puhuttu aika paljon pelaajista, Petteri. Puhutaan vähän valmennuksesta. Erkka Westerlund, uudet tuulet jossain määrin puhaltaa Leijonissa, niin mitä mieltä olet ollut niistä uusista tuulista? No joo, mä tulen ihan uusimmassa urheilijoiden tällä Karjalaturnausviikolla lehdessä paperiversiossa analysoin hyvin tarkasti sen, että mikä tässä on tämä Westerlundin rooli ja osa. Mutta tuota, jos mennään nyt vaan pala kerrallaan ja puhutaan tästä Karjala-turnauksesta, niin Westerlund on ripauksen ikään kuin nopeuttanut pelaamista, että hän on ottanut sitä reagoinnin varaa pois, vaan että joukkue pelaa kategorisemmin pystyy, niin fakta on, että nyt Westerlundilla on tähän turnaukseen pelaajat, joilla taitotaso riittää toteuttamaan sitä, että mä arvioin, että se mitä Westerlund ajaa nyt takaa tulee toimimaan erittäin hyvin tässä Karjala-turnauksessa. Aivan oma eri problematiikkansa on sitten Sotsin olympialaiset, kun vastustajien taitotaso suhteessa suomalaisten pelaajien taitotasoon kasvaa. Selvä. Kiitos Petteri ja lukijoille ja katsojille tiedoksi, että urheilulehti.fi seuraa Karjala-turnausta erittäin tarkasti. Johtava tulee ottamaan live-seurana haltuun jokaisessa Leijona-ottelussa ja tulee myös ennakoita ja jälkilöylyjä ja kaikkea mahdollista. Ei muuta kuin pysy kanavalla urheilulehti.fi. Kiitos seurasta.